Terve taas! Tere! Ollaan taas pelaamassa täällä Minecraftia. Ja... Pelis tässä. Niin sitten siitä, että miksi viime jakso päättyi vähän Onks nää silleen 3 viikossa? kesken, niin oli vähän niin ongelmia. Ei. Kuka täällä pallaa? Skeleton! Mä tuon koalia niin Jes, saatiin taas luu. Ja nuoli. Kato, mä löysin nuolia. Täällä Ihan oli maasta. kuoppa. Mä löysin nuolia ihan maasta. Koska nyt alkaa aamu, niin skeletonit kuoli. Elikkä tässä jaksossa lähdetään etsimään villaa. Ja ehkä jopa sussiakin. Niin. Mene kauemmaksi. Todetaan ruuti. TNT. Juu. Tosta musiikkia. Tästä on taustamusiikki. Tää on Tropic Hideho. Voi jättää sitten tonne kommentti alas, että mikä, jos joku haluaa kuunnella tätä itekin. Lähdetään etsimään lampaita. Tuu tänne meidän laatikolle. Tuossa. Pysää. Pitäisikö meidän muuten mennä tekemään miekat? Mennä. Meillä on kooppaistuneen tikkuja. Pitäis jossain vähän rakentaa sitä meidän taloa. Tuolla on cobblestone ja... Toi puuhakko täältä. No periaatteessa. Mä käyn tekemässä tikkuja. Mihin päin sä menit? Mä menen tänne hakemaan Mä koalia. teet kummallekin vaikka ton... Ei, tossa on musta lammas. Mä teen kummallekin miekat. Juu. Mä tuun vaikka kohta takas. Täällä on musta lammas. Tässä on tätä hirveä sitten tätä koalia. Sit. Mihin se nyt meni? Tarvitaanko me koalia? Mihin se? What? Eiks toi jonnekin puuhun? Vitsit. Tää on meillä vasta toinen jakso. Ihan tämmönen kunnon jakso, mutta niin... Meillä tuli jo se yksi esittelyvideo täältä, missä niinku esiteltiin, että mitä kaikkea täällä on. Täällä on aika paljon kuukkia hyviä. Siinä alettiin tekemään tuota taloalusta ja sille etittiin kaikkia aineita. Jos saatiin koalia ja sitten pistiin se mieleen, että missä ne on. Ja... Että jos joku jakso on jäänyt välistä, niin kannattaa käydä katsomassa ne. Niin, koska ei tässä oikein mitään järkeä, jos sä tulet niinku ensimmäisenä tätä jaksaa katsomaan. Ja sitä et tiedä niinku mitä me ollaan tehty jossain ykköseksellä. Tai jos sitten päästä joskus niinku johonkin vaikka pidemmälle, että meillä on ihan kunnon niinku talo. Tai jopa endiä etsimässä. Ja sitten sä et tiedä niinku mitä me ollaan niinku tehty tässä välissä. Tuu tänne meidän talolle. Joo. Mä kerään täältä vähän koppelstoneen meille. Pitäisikö siitä tehdä joku talon pohjaan? Voitais. Tausta musiikki. Juu. Toivottavasti meidän äänet nyt kuuluu tähän videoon, kun tuo musiikki on. Kyllä mä luulen. Ei se niin kovalla.
tässä. Tuolla. Tuhakkaamasta. No se ei varmaan oikein onnistu se mitä me yritetään tässä videossa. Lähdetään nyt etsiä niitä lampaita. Lampaita. Missä päin niitä voisi olla? Tuolla ainakin yksi. Oota, mä voin tappaa tän bossin tässä. Missä? Oota! Tuo täältä tää miekka. Tuon kohta. Niin kuin me jo tässä video alussa kerrottiin, niin me niin tässä videossa yritetään Kato! etsiä meidän niin sänkyvarat. Ja sutta sillä niinku, että niinku me niinku saatais niinku metsästettyä täällä. Ja sitä me tarvitaan ruokaa, koska täällä kumminkin on virukset päällä, niin menee noin ruokablokit. Mulla alkaa olla pian nälkä. Mulla ei vielä. No hyvä, täällä on lampaita, niin saa sängyt. Paljon Täällä on aika sulla on 2. Tästä Täällä on 2 lammasta. ainakin vielä. Ja täällä on kuoppa. Mennään sinne jossain jaksossa. Mä epäilen, että jos me hypätään sinne, niin... Tai Ai, mä se on vittu hypään nyt, hommonen. niin mä kuolisin. Mä en vitti vielä lähteä menemään tuonne. Ei se mennä vielä sinne. Kyllä löytyi. Sit vois tonne vuoristoon lähteä niinku tekemään. Missä päin? Täältä kun tuut sieltä kuopasta ylös. Täällä. Tuolla on kuoppa myös. Niin, täällä on kylä sitten. Missä päin? Tänne kun tuut. Tuolla on mä. Missä? Missä sä oot? Mä oon silleen... Tuonko mä sun luo? Missä sä oot nyt? Sä olit. Onko sä... Eikä mä nyt eksynyt. Missä se kyllä oli? Niin tässä oli, nyt tuli äsken ilmoitus, että Tossa me saatiin toi VRC4. Josta luultavasti tullaan tekemään videoita. Sitten jossain vaiheessa, että otetaan niinku kilpailu, että kumpi niinku on ensimmäisenä. Tai niinku ajalla ja sitten, että kuinka monessa auto on. Kun me vaan saadaan se. Vielä tarvitaan 1 villa. Ui että. Mihinpä? Ei, tuolla on 1 villa. Niin, ja siellä on kyläkin. Oota, mä tuun tappamaan se lampa. Joo. Niin mulla on 3 villaa ja sulla. Montako lihaa sulla? 3 tuommoista vaaleita ja 2. Eipä 3 tuommoista tummaa nyt. No onko se tuolla kyllä? Ei tää oo kylä. Vai Ei. onko? Onko se pelkkä kaivo? Jaa. Aa. Nyt mä taisin pikkusen pailata. Eli mä sanoin, että tää oli kylä, mutta niin. Hei, lähdetään menee takas talolle päin, me vielä löydetään. Juu. Mennään vaan tätä jokea pitkin tänne. Niin tätä niittyä pitkin tänne vuorille päin. Nyt joillain herää kysymykset, että ollaanko tehty itse toi kaivo, mutta ei olla. Mä oon melkeinpä jo tasa... Siis missä päin se kotiin oli? Missä sä oot? Voi perhana. Mä oon niinku mennyt väärään suuntaan luultavasti. Näetkö sä noin Et kai sä nyt oot tuolla. Mä näin tonne päin. Tonne alla. Sinne. Onko sä siellä vuorien välissä? Joo. Tuolla näkyy toi kaivo. Tuolla. Ai siellä, moi. Missä? Tuu kotiin. Ja mä niin on vielä, mä näin toi lauma nyt. Kyllä. No ainakin toinen me saatiin tehtyä jo, mikä me sanottiin. Ota siitä meille 4 vielä villaa.
Siinä on hieno kuolla. Sinne vois muuten joku päivä mennä. Älä mene vielä. Onks tuolla päällä? Se jää teille yllätykseksi, mitä siellä on. No kyllä se jää meillekin. Täälläkin on yksi lammas. Tää on niitä varma. Vuoksi. Jes, just ennen yötä. Video on nyt 11 minuuttia. Meillä on vielä aikaa. Ei niin lauta. Ei, mulle tuli kaikki. Laita X:llä tonne tois. Tää X:llä sieltä. No onko mä otan se 3 lautaa? Toi. Miksi tuota? Juu. Missä ne sängyt on? No siinä ensimmäisessä palkassa. Se on niin tuolla. Tunuk. Ota tuohon se viereen. Siellä on spideri. Ei nyt mennä tappamaan vihoissa. Aika loppuva. Mennään sinne. Nyt äkkiä vaan etsimään zombeja tai kaikkea skeletoneja. Siellä on 2. Hyvä, otan niitä kaikkia mitä niissä on. Sun perään lähti joku. Zombi. Mä ajattelin tuon senkin. Ja mä saan siltä ruokaa itselleni. Oi vitsi. Tapetaan. Hei mä hyökkään ton kippo. Mun on pakko syödä nyt. Miksei nää hyökkää niinku survival? Nyt se auto! Mitä mulle kävi? Jes, sun alkaa. takanakin jo. Kuka? Spider. Mä söin justiin, mä en aio kuolla nyt. Mäkin lyön tällä... Oi vitsit! Mä tiesin. Yhtä lyöntiä vaan liias. Oliks sulla mitään kamppeita? Ei. Oli mulla. Ei vai ei ollut, kun mä söin ne lisat. Se on enemmän. No täälläkin on joku kuoppa. Ei vaan enkö mä viime jaksossa mennyt tosta läpi? Tai sit ei siinä oo mitään ollut. Ja... Oli pelkkää kiviä. Hei täällä on. Täällä on aika paljon Täällä on kuolia. zombi kuollut. Okay. Ei mä taitakaan ehkä saa niitä susia vielä tässä jaksossa. Täällä on aika hieno näkymät. Sitten jossain vaiheessa kun saa ruutia, niin käydään tuolla paukattaa. Joo. Sullekin tulee kohta nälkä. Oho. Mulla oli ihan nollilla nälkäpalkit. Vitsi, siitä mä myrkytyin. Mä söin zombilihaa, mikä oli valmiiksi maassa. Mäkin. Tai mulle kävi jotain. Pitääköhän sitä pois? Saakohan sitä paistaa? Kato kuinka tasainen alue. Niin mä olin justiin tuolla. Mä olin tossa Stonein päin. Sinne vois rakentaa talo. Susta tulee kuplia. Kuplia. Ei enää. Tähän vois rakentaa talo. Tässä on aika hieno. No loppu tulee Ja tossa on kuplia. koalia. Tuolla oli älyttömästi skaalia, että Missä? Mä menen hakkaamaan. tuolla kun meet tuosta vuorelta ylös, niin siellä on aika paljon. Pitäisköhän tämä video alkaa lopettele kohta tähän. Joo, eli nyt tämä video oli tämmönen pikku yhdistelmä Minecraftista, ei siinä. Se on moro täältä erää. Ainakin sängyt saatiin. Morjens. Morjens.